Menurut aku kah? Mau? Ya. Sulla ei ole kun sä oot niin musta. Ole mutta tää maksu, muistinko mä edes liittää tästä? Ei se mitään. Mä piti vetää niitä. Okei. Eihän niitä varmaan missään kaupassa ole. Mä oot liian musta. Mustilainen. Mau. Mau. Mau, mau. Mitä mörkö? Niin. Semmonen jätkä. Olet sinä hieno kissa. Niin. Olet sinä. Minne? Oli ihan se ovellakin. Olis kuvata noita sun ja mun tauluja. Haluat sä YouTubeen? Joo. Ai haluat? Kiitos vaan. Mä kuvaan ensin tauluja. Siinä on karaa. Mulla on päivämäärä 98. Siinä on äiskän maalaus. Siinäkin on äiskän maalaus. Ei sen enää ole oikein näinkään. Ei jostaa. Se oli hyvä, kun se huomone. Hänen piti katsoa oikein toisen kerran, että oli kun nimitussijainti. Vaikka ei niin, kyllä kun katsoi tuota Svetlanaa, niin kyllä paljon saan harjoitella. Ennen kuin pääsee siihen. Tässä nyt haluat kertoa kaikille katsojille. Hiekkaa on lattia. Kerro nyt, kuka sä oot. No Riitta. Taiteilija. Riitta taiteilija. Niin. Otanpas lisää näitä. Joo, tässä oli vielä paljon opittavaa. Tässä ja oli Janinan tekemä. Janinan pohja. Tai tuohan valmis taulu. Mm-hmm. Ei, tässä on tämä. Renessanssimies. Niin. Jännä, miten siinä on niinku, vois olla munkin silmät. Niin, munkin. Munkin silmät. Tämä mietin, että tämä voisin vie kotia. Niin, jos sä saat, kun on koska yhdessä. Mä ajattelin, kato, mä voisin tehdä siitä, siihen kun laittaa kelmu ja sitten paperimassasta voi tehdä lisää, kato. Tuolla ossu. Naamoja. Siinä on mörkö. Siinä on semmonen taulu. Ruusuja. Onks tää keskeneräinen? On. Tämä on valmis. Päärynöitä. Ei se tuu jotenkin tälleen. No täällä on niin hämärääkin varmaan, ei oikein tuu niin hyvin nuo esille. Aika pohja. Tässä jotain posliinin maalaustalluja. Osaanko vaatahuolta tähän? Mitä oli?
Näistä mä oikeesti on viimeksi, että saa vähän. Mä kuvaan nyt ensin nää, mitkä on jo. Mä otan toisesta. Mun tekemä heppo. Äisken tekemä. Asetelma. Siiväri, kukkasia, mun posminimaalausta on öljymaalaus, äisken samoin tämä. Siinä on joku. Siinä oli osa yksi.